Morjesta vaan kaikille, se on Janek Vlogs tässä ja tervetuloa Sapuskanurkan pariin. Tänään meillä olisi täällä vähän cocktailpiirakkaa. Tämmönen piirakan rukiinen cocktailriisipiirakka. 14 kappaletta, 630 grammaa. Uunissa vähän paistettu näitä sitten tosiaan. Nämä on semmoisia, mitä löytyy pakasteista tosiaan. Suomessa valmistettu, eli näköjään ihan kotimaista tavaraa on. Joo, tosiaan jos ihmettelette, että mitä hittoa tässä on päällä, niin mulla kävi vähän silleen, että tiedätte varmaan sen tunteen, kun olette kaupassa joskus ja olette siellä, että hei, tää olisi hyvä, mä ostan tätä. Ja sitten kun kotona illalla mennätte syödä, niin ei teekään yhtään mieli. Niin itsellä oli vähän semmonen, että kaupassa tänään päivällä oli ja ajattelin, että no joo, mä voisin näitä riisipiirakoita tai näitä cocktailpiirakoita syödä tänään, että voisi olla ihan jees. Ja nyt illalla sitten, kun tässä on synnyt ruuan tuossa joku kolmisen tuntia sitten ehkä, niin nyt ei teekään sitten yhtään mieli näitä, niin tuumasin, että mitä mä nyt keksisin, että olisi niin kuin miellyttävän makuisia näin. Heitin vähän raastejuustoa siihen päälle, että tää on lähinnä tämmöstä ekstraa vaan tuossa. Että se ei ollut niin kuin mikään alkuperäinen suunnitelma tässä, mutta tehdään nyt tällä tavalla, niin ehkä vähän miellyttävämpi syödäkin näitä. Sunnuntai-videosta mä en vielä ole ihan varma. Silloin tulee ulos. Mä käyn tosiaan lauantaina. Mulla on tarkoituksena käydä tekemässä, kun menen Ouluun käymään kaverin kanssa kattoon Alice in Chainsia, niin tarkoitus olisi käydä tuolla Sticky Wingersissa Oulussa. Siellä on tämmönen Lucky Akis Food Challenge -niminen ruokahaaste. Ja olisi tarkoitus mennä tavoittelemaan ensimmäistä ravintolahaasten voittoa sinne. Mä oon yhden kerran kokeillut Big Toweria tuolla American Dinerissa, niin tuolla Easton ostoskeskuksessa. Sitä ei taida edes olla enää sitä American Dineria siellä. Mutta silloin meni reisille se homma. Se oli varmaan joskus tuossa joulukuun lopussa. Silloin jäi vähän jäljelle vielä. En saanut syötyä, mutta tosiaan tuo on semmoinen tulinen hampurilaishaaste kautta, tai hampurilais kautta wings haaste, eli siinä on niinku kolmen pihvi hamppari, missä oli jotakin Trinidad Scorpion chiliä. Sitten siinä on 12 wingsia talon tulisimmalla kastikkeella, ja sitten on 500 grammaa ranskalaisia ja habanero majoneesi. Eli semmoinen tulinen hampurilaissetti wingsien kerran. Se on noin 1,5 kiloa se koko setti ja semmonen olisi tarkoitus tehdä lauantaina sitten. Et katsotaan tuleeko se sunnuntaina sitten pihalle vai teekö huomenna sitten jonkun setin valmiiksi sunnuntaille. Niin se jää nähtäväksi vielä, mutta lähdetään nyt vetämään näitä, niin saadaan tämä haaste pois alta. Ei tosiaan ole mitään vertailukohtaa, ei ole tiedossa ketään, joka olisi nyt tämmöisen haasteen tehnyt, niin ei ole mitään tavoiteaikaa sillä tavalla, mutta lähdetään vetämään. Otetaan tuo isompi lasi tuosta ensin. No niin. Ja aika lähtee nyt.
vitsi. No täällä on tätä juustoa vähän vielä, mutta tää oli ylipäätänsä ekstraa tää juusto, niin mä ajattelin, että ihan sama, että se saa olla. Että enää rupee jokaista pientä juuston palaa kaapimaan täältä. Oho. Joo. Kyllä muuten perhana meni kauan. Olisin ajatellut, että menisi nopeammin. Näkee 4 minuuttia. No joo, mitenkäs jos se nyt jakaa 14 jaettuna 4:lle. Onko se nyt sitten 3,5, joo. Joo, 3, eli se mulla meni noin 3,5 piirakkaa minuutissa. Mut joo, niin kuin sanoin, tosiaan nuo tosiaan on uunissa lämmitetty, niin se on aika kovaa se reunus, että sitä ei pysty samalla tavalla nieleen kuin näitä, mitä tapaa olla tuolla ihan peruskylmähyllyssä tuo, niin kuin, niissä nyt yleensä tapaa olla noita eineksiä sun muita, niin nehän on huomattavasti pehmosempia, kun ne yleensä lyödään mikro ja näin, niin huomattavasti helpompia saada nieltyä, kun se on pehmosta, että näitä sä et pysty kyllä nieleen kovin nopeasti, että muuten jää kurkkuun kiinni. Tuossa oli pari kertaa, oli vähän semmonen, että ei meinannut ihan jäädä kurkkuun, mutta oli silleen, että jos olisi vähän huonommin puraskellut, niin olisi saattanut jäädä kyllä kurkkuun. Mutta joo, ihan jees oli ja ihan suht hyvin uppos, vaikka ei oikeastaan tehnyt yhtään mieli tällä hetkellä noita, niin siihen nähden ihan hyvin uppos kyllä, että ei tullut yhtään semmoista, että olisi voinut silleen niin kuin tökkimään, että ei pysty sen takia syömään. Että. Joo, ei kai siinä. Se oli tämmönen setti. Katsotaan sitten, jos joku muu tästä sattuu videon tekemään, että minkälainen aika tulee, niin on vähän vertailukohtaakin. Mutta tällainen setti tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte, ja jos tykkäsitte, niin heittäkää ihmeessä videolle peukkua. Ja pistäkää kanavaa tilaukseen, jos se vielä oo, ja mitäs muuta. Sosiaaliset mediat löytyy myös sitten tosta videon deskistä, niin käykää ihmeessä tsekkaamassa nekin, että siellä on Instagramit ja Twitterit ja muut, niin käykää sielläkin vaan ihmeessä seurailemassa, niin saatte sitten sieltäkin kautta vähän matskua katteltavaksi ja ihmeteltäväksi. Mutta eipä siinä sen kummempia. Meikäläinen kiittää tämän videon osalta ja me nähdään seuraavan kerran sitten sunnuntain. Se on kiitos ja moikka!